Se troba. Se on hyvä kysymys. Mitä tää Harry oikeesti tekee? Harry on puolella HP:llä täällä mun luona. Tulkaa tänne. Täällä on Harry. Harry on täällä. Se juoksee pakoon mua. Mä en tiedä mitä tää yrittää tehdä nyt tällä hetkellä. Tähän on niin hauskaa kattoo tätä. Tää helvettiä tää tekee. Oi vittu. Tää Harry vaan tuijottaa mua tosta alhaalta sen pallon kai ja tähtää mua jotain 10 sekuntia ja sitten heittää 50 metriä ohi.